Terve. Joo, tosiaan tämmötiä sipsiäkin tuossa yksi päivä testailen, kun Pizza Snacks Margarita. Niin nää oli saanut 3,5/5, mutta aika niinku sormia suttaavia sipsejä. Ja tässä nyt sihautin yhden ummetuslääkkeen ja vaikka niin ummeta, mutta toi nyt jos joku auttaa semmosen. Sitten mun piti jo, niin, ennen kuin mä testaan hot heat chipsit, niin niin testasin sitä ihme Papua New Guinea kahvia. Niin tarvii sanoa, että melkoinen pettymys. Että maksimissaan 3/5. Kyllä niitä nyt 2 kuppia, mutta kun siinä oli paahtoaste 4, niin helvetti, se tuntui ihan laimeelta. Että mä nyt vähän ihmettelen taas, että onko toi nyt sitä niin kutsuttua kusetusta. Että no, se selviää sillä, että mä testaan vielä toinen, mikä oli joku Tansania tai joku vastaava, sitten oli vielä joku, oliko nyt 4. Niin nyt on toi Papua New Guinea testattu ja 3 on jäljellä. Mä testaan, että maistuuko ne niin ihan samalle sitten. Mulla kumminkin on aika hyvä semmoinen makuaisti ja mä en maistelemalla maistelen niitä, että tälleen. Mutta joo, niin, otetaan nyt pieni huikka tätä niin kutsuttua poronvirtsaa. Mä oon vissiin joskus puoli vuotta sitten maistanut näitä viimeksi. Joo, pieni semmonen lämmön tunne ja sinappi maistuu ja todella hyviä. Ei oo mitään niinku semmosia ällöttäviä. Mä tykkään jotenkin, että juustoa ei sotketa sipseihin, mutta se on vaan mun mielipide. Ainoa juustojuttu, mikä mä niinku voisin sipseinä mä niinku on yleensä syönyt, jos on tehnyt mieli, niin ihan perinteiset juustonaksut. Ja tosta tuli mieleen, että yleensä mä unohdan noi painajaiset, mutta viime vuonna viime yönä mä näin jotain ihmeunta, että mä olin jossakin helkkarin kaupassa ja mä ostin jotain sinihomejuustosipsejä. Ihan oikeesti. Kai ne tuolta tulee sitä jostain alitajunnasta, koska oikeesti hereillä ja niinku tässä niinku
hereillä ollessa ja asioidessa ja näin tällainen, niin kun, mitä ihmiset nyt tekee, niin mä en vois kuvitellakaan, että mä syön jotain sinihomejuustoa. Niin se oli joku veemäinen uni tai semmoinen. Kyllähän välillä on. No pitkään aikaan taas tuommoista ollut. Ei siis mikään painajainen, mutta tommonen, että vähän niin kuin miettii, että mistä tää nyt on tullut taas tämmönen, että mä jossain unessa mukaan syö jotain homejuustoa. Ei kävisi pienessä mielessäkään oikeasti maistaa. Tai enää. Että siitä on toinen, mitä mä en kanssani rupea enää maistelemaan minkään sortin sieniä. Olen herkkusientä maistellut ja joskus semmoista mustatorvea, niin kyllähän siinä niin kuin joutui vähän pidättelemään ja puree hampaita niin kuin jälkeenpäin. Tuossa ylävattassa alkoi vähän tulee semmoinen äklöttävä olla. Sitä kun on sitä limasia semmoisia löllöjä ja saatana. No, mutta joo, niin tässä nyt taas unohtanut yksi tärkeä puhelu soittaa, mutta kai se yksi nyt, ketä mä nyt soitan, niin on hereillä sitten. Mutta näille mä annan 4,5/5. Tälle mä annan 3,5/5. Sitten katsotaan nyt, miten ne pelit päättyy nopeasti tosta. Joo, Hifkiveni voitti selvästi. 4-1 meni väärin. HPK voitti. Meni oikein. Ilves voitti. Meni oikein. Pelicans voitti. Meni oikein. Saipa voitti. Meni oikein. KK voitti. Meni väärin, mutta oikeasti oikein. Ja sitten Tepsi voitti, meni väärin. Että ei tämä nyt niin huonosti mennyt. Että toi Kärpät ja no 3, että 4 peliä meni oikein, niin kuin, että olisi voinut. Niin, mutta kun ei sillä ole mitään väliä, kun en mä tehnyt mitään. En ole tänä vuonna tehnyt kertaakaan mitään tyylin 6 euron lappuvetoa, että miten menee tai mikä ihme. Mitä niitä nyt on kaikkia semmoittia. En ole tehnyt yhtään ja sitten tosiaan niin yhden semmoisen pikkupaketin ostin Hornetteja, että saatan illalla syödä, mutta jaksanko tehdä video, niin se on eri juttu tosin. Eihän tuossa tarvitse kun painaa 1 kerta nappia tai 2, niin tällä voi. Jaksan saada vaihtaa muistikorttia tuohon koko ajan. Ravata muistikortin lukija, kamera, muistikortin lukija, kamera. Sitten pitää tuolta alhaalta poistaa laite turvallisesti pöläpöön, niin ei siihenkään aina. Sitten tääkin on mennyt, kun on tätä ravannut, niin vähän ehkä ollut jossain niin rahautunut vähän, että saa nähdä kohta, koska tää niinku alkaa häiriä, että tää ei enää tarvii ostaa uusi piuha, ellei mulla tuo varapiuhaa. Niin. Että tämmöstä. Mutta se, että Jukurit ja Tappara häviää, niin sillä iso plus. Mutta ei mulla tässä muuta. Ja ne, jotka kannattaa, mitä kannattaa, niin ne kannattaa. Ja mä kannatan sitten, mitä mä kannatan. Ja mitä mieltä mä oon. Jokaisella on mielipiteet. Ja mä tästä nyt enää puhun näistä jääkiekoista, kun tässä nyt monella videolla on varmaan käynyt ilmi, mitä mä nyt kannatan. Ja tollain noin, niin sieltä tulee vissiin Chicago, Detroit ja Barcelonan peli tänään. Tarvii tuossa vähän katsella sivusilmällä. Mutta niistä mä en tee mitään videoa nyt. Kun ei niissä nyt oo.
pitäisi olla mitään ihmeellistä, että kumpi voittaa. Tai jos ne mun joukkueet nyt häviää, mitä mä kannatan, eli Chicago ja Barca, niin niitä sattuu joskus, mutta tuskinpa. En usko, että häviävät. Ja heitä vastaan on Detroit Red Wings ja Barcelonaa vastaan jalkapallossa on Espanjan kappia, niin Athletic Bilbao. Taas pääsee katsoa Messiä, mikä on aina piristävä juttu. Näkee HD:nä. Maailman paras jalkapalloilija, siitä ei pääse mihinkään. Jos joku toisin väittää, niin sitten väittää, mutta näin on tää mun mielipide. Yksinkertaista. Ja huomenna suuhygienistillä. Mutta mä testaan vielä jotain tänään, mä oon ihan varma. Mulla on vähän semmonen kutina nyt, että vielä tulee video. Kello on vasta 21.50, eli ei vielä edes 10. Kyllä tässä nyt joku video vielä tulee. Joo, tämmöstä.